Kansalaiset, Manu täällä taas, lienee syytä valaista muutamalla sanalla presidenttipeliä, joka jo niin kauhean kiivaana pyörähtelee muka, mukaamasti. Anteeksi, minua on viime aikoina yritetty kovasti patistaa irti presidenttipelistä, höpö, höpö. Ainoa, mikä henkilökohtaisesti minua kaivelee Resident on se, että mua pelottaa muutamat aika hurjat mustat hevoset. Ensinnäkin musta tuntuu, ellen ihan väärässä on, niin meneekö varmasti tähän peliin on kyntesen lyönyt jo Ristopher Vekelius mustana hevosena. Pelikään kovasti, että semmonen tapahtuma voi sattua varsinaisesta kilpailijoista en niinkään olisi huolissaan näistä reeneistä ja muista väyrysistä. Höpö, höpö, mua pelota yhtään. Saattepa nähdä vielä. Mä oon sanonut tellullinkin, että mä en pelkää sitten yhtään näitä tämmöisiä, mutta nämä omituiset, omituiset, kerrassaan omituiset mustat hevoset mua pelottaa. Öö, Vekeliuksen lisäksi mua on arvelluttanut viime aikoina, että meneekö varmasti vielä joku kaunis päivä. Öö, anomuspaperin käy täyttämässä myöskin öö, Juha Mieto. Se on kauhea sukkela ja iso jätkä kun sitä vielä on se residentiksi, vielä pidemmän kuin mulla ja urheilunkin jollain tavalla sotkeutunut ja osaa pelata sitä lentoparluakin varmasti. Se, se minua pilottaa tässä presidenttikilvassa suunnattomasti. Kolmas oikein sukkelalta taholta tuleva ehdokas, joka mua pilottaa vallan kauheasti, nimbal kauheasti, on Jorma pulkki, Herra Jumala, jos se mennään ja käyttää kaiken tämä ruutuessa s julkisuudessa käyttää kalastaakseen residenttiään ja itselleen, niin voi mahoitun. Sitä ei tiedä, kun kaikki suomalaiset akat muutenkin on niin rakastaa. <coughs> Että tämä sitten residenttipelistä. Niin paljon hauheita. Ehe, ehe. <coughs>